Mä oon aloittanut pikaluistelun tosi nuorena, että mun ensimmäinen pokaali on pojat 3V-sarjasta, että siitä lähtien se on niinku enemmän tai vähemmän ollut mun elämässä mukana. Mä oon päätynyt pikaluistelupariin siitä, että mun isä oli ennen pikaluistelija, että se on mut vienyt tonne siis ihan tosi nuorena, ja sitten kun oppinut kävelee, niin se on vienyt mut jäälle. Mä oon harrastanut futista myös pikaluistelun lisäksi, että sitä tuli pelattua ehkä siitä 7-8-vuotiaasta asti just tohon 15-vuotiaaksi. Pikaluistelu on pohjimmiltaan vauhtikestävyyslaji, että sulla pitää olla tosi paljon nopeutta, mutta sulla pitää olla myös kestävyyttä. Että siinä totta kai viehättää se, että kun sä pääst kovia vauhteja ja pääst luistimilla yli 50 kilsaa tunnissa, niin kyllä siinä on joku semmoinen hyvä fiilis, mikä siitä tulee. Pikaluistelussa toi kesäharjoittelu on kaikkein tärkein. Että pikaluistelijat tehdään aina kesällä, että kesällä sun kunto tehdään, sun peruskunto, voimat, kaikki nopeus, kaikki tehdään kesällä. Ja talvella niin sitä vaan nautitaan sit kesällä tehdystä työstä ja luistellaan kovaa. No meillä tulee ulkomaan päiviä ehkä semmoinen 100 vuodessa. Et se on aika paljon. Et niin kauan kuin Suomessa ei ole pikaluisteluhallia, niin se on vaan pakko käydä ulkomailla, jos ei halua antaa niin paljon tasoitusta. Tänne tulee vasta niin kuin ehkä lokakuun lopussa, marraskuun alussa vasta jää. Ja siinä vaiheessa on jo alkanut ulkomailla niin kuin kilpailukausi ja maailmankapit, niin se on pakko vaan käydä ulkomailla luistelemaan. Pikaluisteluhalli olisi hyvä tehdä Suomeen, että se ensinnäkin helpottaisi kaikkien nykyisten pikaluistelijoilla. Ei täytyisi matkustaa niin paljon, ei menisi niin paljon rahaa siihen matkustamiseen. Se totta kai kasvattaisi niin kuin junioreiden määrää myös Suomessa. Että kaikki haluaisi mieluummin luistella hallissa kuin ulkona tuolla lumisateessa. No mun parhaimpia saavutuksia tähän mennessä on ehkä muutaman vuoden takana SM-pronssi. Silloin oli tosi kovatasoiset kisat ja mä olin siellä kolmas ja sitä kautta sitten pääsin edustamaan Suomea tuonne maailmankappiin kanssa. No mun tavoitteena on nyt ensi kaudella päästä tuohon niin kuin maailmankappikierroaseen mukaan, että sitä ei ole vielä tapahtunut. Ja sitten totta kai olympialaiset niin 4 vuoden päästä, niin se on niin kuin se päätavoite.